Terve! Ekuuteriat on osa virallista Oulu 2026 ohjelmaa. Olemme etsineet Pohjois-Pohjanmaalta, Meri-Lapista ja Kainuusta mielenkiintoisia paikkoja kuunneltavaksi ja merkinneet ne. Näitä paikkoja kutsutaan nimellä ekuuteria. Mitä ekuuteriassa kuulee, vaihtelee sään ja vuodenajan mukaan. Eli samaan paikkaan voi mennä kuuntelemaan useamman kerran. Keskity, sulje puhelin, älä ota selfieitä, kuuntele ja nauti elämästäsi. Pohjois-Pohjanmaalla, Meri-Lapissa ja Kainuussa on merkittynä 40 ekuuteriaa. Löydät nämä paikat kartasta, joka on meidän verkkosivulla soniccommons.fi. Tämä oli aika hyvä paikka.